Hyvä työkaveruus on asiantuntijuutta, osaamista, sellaista eräänlaista yksilön erinomaisuutta. Meistä tuntuu hyvältä, kun meidän rinnalla työskentelee alan rautainen ammattilainen. Se organisaation tulevaisuuskin näyttää sen jälkeen paljon turvallisemmalta. Toisaalta se hyvä työkaveruus on jotain ihan muuta. Se on empatiakykyä, kykyä asettua toisen asemaan. Nähdä se työ ei pelkästään tehokkuuden tavoitteluna, vaan sellaisena inhimillisenä elämänä. Meistä tuntuu hyvältä, kun joku on aidosti läsnä, osoittaa oikeasti kiinnostuksensa. Tämän päivän henki tuntuu korostavan sitä tehokkuusajattelua ja yksilön erinomaisuutta, joka tietyllä tapaa nyt sitten pilkkoo sen suorituksen, koska siitä puuttuu se inhimillinen sidos. Me uskotaan kuitenkin, että työyhteisöjen pitäisi löytää se sopiva tasapaino empaattisuuden ja tehokkuuden tavoittelun välillä. Se hyvä työkaveruus on edellytys sille hyvälle työelämälle. Ja se inhimillisyys lopulta tuottaa sen hyvän laadukkaan suorituksen. Uskokaa vaan, me pärjätään yhdessä paljon paremmin kuin yksin. Välitetään toisistamme aidosti.